Muistaako joku vanhoista katsojista sen päivän, kun olisiko se ollut joskus 2017-2018, niin taisi olla pääkanavalla vai oliko tällä kanavalla, en enää edes muista, niin jossain videon taustalla näyttäytyi tämmöinen Jaavan raato. Eli tosiaan tää on nyt 2-3 vuotta meillä löhöillyt vaan täällä varastossa johtuen siitä, että no... Kattokaa, missä kunnossa mopo on, mutta ajattelin, että nyt varmaan tässä kuussa tulee tehtyä tämmöisiä vähän erilaisiakin videoita, niin kuvataan nyt tästä jaavastakin lyhyt pätkä, koska onhan tämä nyt mielenkiintoisen näköinen. Se täytyy tunnustaa, että ihan oikeasti tästä moposta en tiedä mitään muuta kuin, että siinä lukee jaava tankissa ja siinä on ollut joskus moottori ja tota, ja kaiken näköistä. Mulla on niitä osia vähän tossa, tallessa jossain, mutta moottoristakin puuttuu niin kuin oikeastaan kaikki. Että taisi olla lohkoja ja kampiakselit, mutta taitaa muu puuttua. Ja täällä on vähän runko vähän ottanut osumaa ilmeisesti, niin tota, hommaa siinä olisi. Käytiin tää tosiaan hakemassa tosta noin 10 kilsan päästä. Siellä oli semmonen vanha lato, minkä navetalla tää oli. Mitä navetalla ei? Se oli semmonen vanha lato, jonka ylisillä tää oli siellä yläkerrassa piilossa. Ja saatiin ihan siis luvan kanssa käydä tää sieltä hakemassa. Eli, eli oli lupa hakea, että raato sieltä Kulta juttu, että se tämmönen mopo oli ja se on ollut siellä varmaan 30 vuotta tai jotain, niin ei sillä mitään siellä tehnyt. Ja tota, no, runko on sellainen niin kuin on olemassa kuitenkin, että se ei ole vielä ihan kauheasti ruostunut. Tankki on nyt varmaan ainakin ulkopuolelta ihan ruostessa, olisiko siellä sisälläkin ruostetta, vähän huono homma. Mutta tosiaankin silloin kun me haettiin tää, niin mä ajattelin, että miten se jos ottaisi tämmösen vanhan jaavan ja laittaisi siihen vaikka uuden nelitahtimoottori ja uutta alustaa, niin minkälaisen pelin sitä saisi. Ja mä en ihan tosissaan niin mietin sitä projektia, mutta no, arvatkaa mitä, mulla oli niin paljon Niitä, niitä kaikenlaisia muita rojuja, niin sit se jäi. Mut kenties toivo vielä elää, että joku päivä tällä Jaavalla voisi jopa päästä ajamaan. Eli hommaahan sinne paljon olisi, mutta aihe on nyt olemassa. Eli se on täällä nyt turvallisesti katoksessa näin tyylikkästi betonilattian päällä, niin ei se tila siitä ainakaan enää huonommaksi mene. Eli ei se nyt voi pahemmin ruostuttaa mitään, kun se ei ole pihalla vaan nurmikon seassa, vaan täällä se saa odotella rauhassa. Eli ei sitä projektia kans toisaalta kannata aloittaa ja jättää sitten kesken, jos ei ole aikaa, vaan kannattaa antaa niiden rojujen täällä vaan löytää rauhassa. Ja sitten kun oikeasti aikaa, rahaa ja kiinnostusta, niin sitten alkaa tekemään. Mutta mitä olette mieltä? voisiko se olla siisti, en lupaa mitään, koska niitä projekteja oikeasti riittää, mutta mä oon ainakin miettinyt, että tämä olisi aika hieno tehdä sillä lailla, että uusilla osilla vanha mopo. Eli tänne vaan pitäisi tehdä jonkinlainen runkopalkki tänne alle sisälle. Mä luulen, että tämä alkuperäinen on niin, niin heiveröistä materiaalia jo, että se ei oikein kestäisi, mutta tekis vaan ihan semmoisen putkirungon tonne sisälle ja sitten siihen saisi tuohon eteen vaikka nelitahti Kiinan moottori jostain mankista, sen sais siihen ja sitten täytyisi vaan tehdä takahaarukka ja siihen saisi sitten jonkun mopon ja näin. Keula on aika semmonen legendan näkönen, ja mä luulen, että tohon nyt ei ihan helposti saa mitään oikein modattua. Onko siinä muuten jousitus jopa tossa? Joku lehtijousetta, jota en, en en tiedä siis yhtään, miten tämä toimii. Et keulan vähän ongelmia, mutta et hommaa riittäisi, mutta olisiko siinä mitään ideaa, että siitä jäisi käytössä runko vaan jäljellä ja toki ehkä penkkiä ja tommoset, mutta siis No, tällaista mä oon miettinyt, tällaista mä oon miettinyt, oon mä aika paljon projekteja miettinyt, mutta tää on varmaan semmonen, mikä joku päivä ehkä tulee toteutettua. Meidän osa on nyt aika hieno tommonen vanha niinku, jaavan, niin no miskä tää voisi sanoa, omavalmisten jaava, eli ihan uusi runko, ihan uusi tekniikka, mutta siinä on toi niinku, ruho tai kuori, sitä samaa, niin se on aika hienoa, vai miltä kuulostaa, mutta hei. Tää oli vaan tämmönen lyhyt pätkä Jaavasta. Kerro ihmeessä, jos muistat vielä pari vuoden takaa tämän Mupon ensi esitymisen videolla. Ja jos on toki ideoita, että olisiko tämä niinku hyvä idea joskus toteuttaa, ehkä ensi kesänä tai vuoden päästä tai joskus, niin kerro kommenteissa. Mutta jätetään nyt toistaiseksi ainakin tämä asia vähän hautumaan, eli näihin kuvia näihin tunnelmiin.